Kymissä huomattiin, että Jarmolla on gapin pelko. Tuolla on myyrät reissillä. Katsotaan, saadaanko paukkupelko pois. Tässä on tällainen, paljon tässä on gappi? 1,5 metriä. 1,5 metriä. Miltä se näyttää? No, tästä kun katsoo, niin ei tässä pitäisi olla mitään, mutta... Nämä nokat on sellaisia... tonne. Eihän toi ole edes 4-5 astetta. Ehkä se sammulisiran pitää näyttää vähän mallia. Sieltä tulee Dirtti-legenda. Nyt on ollut tosi kostea syksyä, täällä ei ole hirveästi käyty. Mä en tiedä, onko tää ollut edes ajokunnossa nyt vähän aikaa, mutta nyt on pakkasta, toi on niinku jäässä. Rullaavuus on ehkä yksi miinus. Tota vikaa hippiä en ole vielä päässyt ihan smoothisti. Siis toi ihan, siis jos pääsee ton gapin, niin sit siinä on niinku vähintään tarpeeksi vauhtia. Tän hyndän nimi on Body Bag Double, kun tuolta löytyy tuolla ruumispussi tuolta Montusta. Vielä ei ole tehty ruumiit itse tässä, mutta... Nätisti Mut on gapin vaan pääsee ton pienen hyvin, niin... Kyllä se osii. Sisäinen tunne sellainen, että ei edes niinku anna mahdollisuutta yrittää. Peitteiden alla on taas liian kuivaa. Onneksi joku on polttanut taas kaikki noin meidän peitteet. Se on jännä homma, että kun sulla annetaan tällainen pikkupyörä ja vähän jyrkempi nokka, niin mikä ihme siinä on? Kuitenkin mentiin siellä Kymissäkin se joku reilu 5 metrin käppi eikä mitään. Ainakin kun oli juna kohillaan. Jes! Oi! Ihan smoothisti! Vähän joutui vielä polkaseen varmuuden vuoksi. Missä mä poljin? Tos ennen tota. Paljon syke? En mä tiedä. Kyllä se vähän sit jänskä tykytystä. Ois paha. No ei se nyt ollut. Kyllä mä varmaan jotain semmoista jännää siinä ilmassa räpelsin. Sähän tulit sen vähän periaatteessa pitkäksi. Mm. Et voi mennä paljon rauhallisemmin ja sit kattoo sitä ländiä vähän. Kyllä. Ei ollut paha. Ei se ollut. Mm. Mut sit taas se seuraava leveli, niin se on jo aika paljon isompi. Niin tässä on tämmönen epämääräinen bermi. Sit tässä on tää... Tää varmaan. Katoin niinku tätä. Ai niin tätä? Mut se on jo niinku isoja poikia. Niin, mut se pitää tulla tota linjaa. Niin, kyllä. Ja toi siis toi eka on varmaan tän paikan vaikein hyppy. Mut siis tää. No kata, vois seuraava niin. Sitten tätä. Se on aika iso toi nokka, mut sit lyhimmillään tässä on niinku... reilu metrikäppi. Eli ei mitään. Niin, toi se ei mitään, se on vaikea kuinka vajaasti. Niin. Ja sitten toi seuraava on, mun mielestä on ollut aina, että tässä joutuu pumppaa tosi paljon, että pääsee yli. Ja sitten toi nokka on semmonen niinku, että se on vähän niinku, siinä joutuu työstää. Kyllä se ei sano mitään mulle, toi Dirtti työstä. Samuli setä iso linja. Sick! No eka nokka. Siis se on varmaan vaikeet, mitä tää löytyy. Mä en saanut siitä muotoiltua niin, niin heittävää. Tullaan kovalla itseluottamuksella. Body bag double ei oo mitään. Yes. Sit hippi. Yes. Tän nimi on Pikku Kakkonen. Pelle Hermanni yrittää pikku. Kyllä. Tosta pitäis vähän niinku kumpata. Joo. Periaatteessa trailseille ei saa polkea. Niinpä. Mut tota, siis tässä kerkee polkea. Kun ohjelman numerossa Pikku Kakkonen. Hippi hyvin. Mut mikä tässä on pahempi kuin siinä? Tai siis, toi on varmaan niin rauhallinen toi. Miksi siihen uskalsi ajaa varmaan heti? Tää kopeus. Just tommosen neli, mikä sulla on? Kutonen. Nelikutonen. Sehän riittää. Mut tässä on taas gappia niinku. Niin on siis enemmän sitä. Siellä on ehkä se, että tossa on jotenkin härdellii niin paljon. Se tekee kyllä aina. Pitäis päästä tohon niinku... back on the track. Tekninen rata. Oh. Hippi ja Pikku Kakkonen. Yes. Tän nimi on Hupiukko. Risumies oli silloin kuumaa kamaa, kun tää on tehty. Niin. Tämähän menee heittämään. Sitten on toi Sharpini seuraavaksi.
se on sit, mut sit toi viimeinen, niin se jää kyllä vetämättä sen voisin ohjaa sen. Ui, hieno linkku. Grande finale. Sitten taas projekti etenee, sieltä tullaan Bermi, Hippi, Pikkukakkonen, pari polkasuu ja sitten yes! Kova! Onks nyt toi päivän saldo täynnä? Kyllä mä veikkaan, että se alkaa olemaan. Sota. Onhan tässä kehitystä tullut. No. Ja sit nää on niinku sanon itekin, että nää on aika vaativia sit nää vikat. Yes! Yes! Vähän vajaa. Nyt saatiin Jarmo tuo gap-hyppyrin pelko lopullisesti pois. Kyllä. Ja sit ensi kerralla tuo iso linja. No, katsotaan. Aika iso se on, niin sanotaan, että sit kun katsoo niitä, niin kyllä se gappi pelko on edelleen niin läsnä. Mut se ei varmaan se gappi ole tavallaan se juttu, vaan se on niin se kokonaan se nokan muoto ja kaikki se siinä. Mut pikku hiljaa. Täysin uusi. Niin. Uusi juttu. Kun... Niin. Mut ottaa sitä tatsia tossa ja sit kun tuntuu, että kaikki on kyllä butter smoothie, niin sit niin hakee sitä. Ehkä tämmösen setämiehelle menee omaa aikansa. Niin. Alkaa tällaisia testailla. Kyllä. Nyt tulee haaste. Tästä pitäisi saada vähän vauhtia. Ja pitäisi päästä polkematta sitten toi seuraava tuolta. Katsotaan miten jumppa vetää. Helppoa. Body bag double, smoothisti, Bermi. Sit Hippi korkealta hakee, pumppaa, yes! Ja linsee vielä sinne kaupan päälle. Ei mitään hätää. Ihan mukavastihan se meni. Siinä oli aikaa pistää sitä linseekin vähän. Linsee? Niin. Tämä en tiedä, oliko sä hyppäät sä aina tolleen? Mä oon tullut tänään vielä linseen vetää. Kyllä sun perä vähän siinä heijas. Se on olla jännä linsee.